Pääsi 6.63, mutta myötätuulta oli melkein 3 metriä sekunnissa. Kolmannellaan hän on venyttänyt 6.64, hän on kilvassa kakkosena. Muistetaan, että Suomen ennätys on Ringa Rovolla ja se on 6.67. Eli Ringa on kovassa kunnossa, mutta yleisö kohahtaa jälleen pituushyppypaikalla. Katsotaan sitten, paljonko tähän neljänteen hyppyyn tuota mittaa kertyy. Myötätuulta oli nyt 1.80 metriä, eli hyppy on täysin hyväksyttävissä olosuhteissa hypätty. Kuusi, 7.6, eli uusi Suomen ennätys on syntynyt ja olosuhteet olivat siis hyväksytyt. Hyvä Ringa! Huolimatta Suomen ennätyshypystään Ringa on kuitenkin kilpailussa kakkosena, mutta joka tapauksessa hyvässä kunnossa, sillä kilpailua johtaa Kalina Tsistakova, joka täyttää tämän neljännen.